Moi! Minä olen Tuomo Pekkanen, vihreä kuntavaaliehdokas Tampereella. Olen toiminut about 10 vuotta opettajana yläkoulussa. Olin OVTS-luottamusmies, mikrotukihenkilö, ICT-tutor ja niin edelleen. Koulujen arki on mulle siis todella tuttua melko monesta näkökulmasta ja eri koulutasoiltakin. Mä haluan, että kaupunki hoitaa puitteet kuntoon kouluille, opettaa ja oppilaille oppia niin, että ei puututa ihan joka ikiseen lillukan varteen. Koulut kyllä itse osaavat ja tietävät, mitä tarvitsevat. Päättäjien tehtävä on huolehtia resursseista ja siitä, että kokonaisuus kaupungissa toimii. Kaupungin tulee olla myös hyvä työnantaja. Tarjoamalla Pirkanmaan parasta kasvatusta ja opetusta, Tampere pysyy houkuttelevana paikkana asua arkineen kaikkineen. Resurssoidaan siis lasten ja nuorten palvelut kuntoon. Muista äänestää. Se on moro!